Eli onko sinulla jotain semmoista toivetta tai tavoitetta, mitä tulevaisuudessa haluaisit saavuttaa? No nyt ensimmäiseksi tulee mieleen se valmistuminen koulusta. Se on niinku ihan ekana. Joo. Minkä verran sulla on, missä vaiheessa sulla opinnot menossa? No, mulla on 4. vuosi ja opinnäytetyön tekeminen ja pari kurssia pitäisi nyt saada sulettua. Et tunteja ei, luentoja enää ole, mutta kurssitehtäviä vielä jonkun verran ja 1 ryhmätyö. Joo. Eli oppari, pari kurssia ja 1 ryhmätyö. Joo. Eli ei ole paljon. No ei paljon. Okei. Ja miksi opiskelet? Restonomi. Restonomi. Eli matkailua. No, jos nousta ylös, vaikka kun siinä seisot, niin oot tässä päivässä. Niin. Et nyt sulla on ne opinnot loppusuoralla, mutta et vielä on vähän vaiheessa, että siellä on sitä opparin tekoa ja parin kurssin tekoa ja sitten se ryhmätyö. Niin. Ja sinun mietityttää se, että miten siellä saat sen koulun loppuun. Kyllä. Okei. Ja mielellään ennen kesälomaa saisin valmistua. Eli sulla olisi se ajallisesti niin kuin... Ajallisesti viimeistään ennen kesälomaa. Joo, eli semmoinen puoli vuotta. Joo. Joo. Onko siinä jotain, mikä sinun erityisesti niin kuin mietityttää tai on niin kuin vaikeaa? Se oppari. Niin just, että se on se suuri haaste. Ei ne kurssitehtävät, ne nyt menee ihan, mutta se oppari on niin kaikista pelottavin. Okei. Että miten yksin kun vielä tekee, niin Joo. että miten se sitten lähtee. No, eli siinä oli tää hetki. Niin sit jos ajattelet, että meet seisoo vaikka tänne. Eikö meni? Luvan, joo. Niin. Ja siellä kun oot, niin nyt sä oot valmistunut koulusta. Niin mitä sä oot tehnyt, että sä oot valmistunut tuolta, että kun sulla oli vielä puoli vuotta sitten, että jos ajattelet, että puoli vuotta sitten sulla oli vielä ongelma, että miten saat sen opparin tehtyä ja että saat valmistuttua ja nyt sä oot jo valmistunut, että sä ajattelet, että oot valmis restonomi. Niin mitä sä oot tehnyt, että sä oot päässyt sinne? No, minä oon ottanut 1 tehtävän kerrallaan tehnyt, että mulle ei tule sitä paniikkiä niistä tehtävien määristä. Ja sit kun minä olisi halunnut kaikki koulutehtävät pois, niin sit minä aloitan sitä minun tutkaria tekemään, eli mulla on se tutkari vielä vaiheessa. Niin minä perehdyn siihen uudestaan. Ja sitten kun mulla on teemahaastattelu siinä opparissa, oli aiheena teemahaastattelu, niin minä olen perehtynyt siihen, tai perehdyn siihen haastattelutappaan, että mulla on semmoinen kunnon tietopohja tehdä sitä opparia, että mulla on varma olo tehdä sitä opparia. Nämä asiat varmaan on oltava niin kuin tehtynä sitten, että minä olisin tässä pisteessä. Tai kun nyt oot, niin oot tehnyt. Kun nyt olen, niin. No eli ajattelit, tai sä silloin teit tehtävän aina kerrallaan, ja että et ottanut turhaa paniikkiä, ja ensin ne tavan tehtävät, ja sitten sen jälkeen sitä opparia ja siihen teemahaastatteluun, niin perehdyit siihen haastattelutappaan. Niin, kyllä. Ennakkoon. Kyllä. Joo. Tarvisit sä joltain siihen jonkinlaista apua vai selvisit sä ihan itseksesi vai miten sä sen teit? No, minä pyysin apua tuolta meidän yliopettajalta, siltä Tarja Kupiaiselta ja tältä minun toimeksiantajalta eli Noora Wigmanilta, joka on siinä hankkeessa mukana, niin heiltä sain apua aika paljon. Sitten omat päättelyni tein ja lisäsin sitten parhaani mukaan. Joo. Okei, miltä se tuntui sen tekeminen se viimeinen puoli vuotta? No, olihan se rankkaa, mutta kun senkin jakkaa sille ossiin ja pitää välillä lepopäiviä, niin
kyllä se meni sitten ihan suht nopeasti näin jälkeenpäin ajatellen Joo. ohi. Okei. No miltä sinusta nyt tuntuu se ajatus, että kun silloin puoli vuotta sitten olit siitä vähän hädissäs, niin tuntuuko se nyt, että kannattiko siitä olla tai minkälaisia ajatuksia se? No ehkä siitä kannatti vähän olla hädissä, että tekee sitten sen parhaansa tavallaan ja saa eteenpäin niitä asioita. Mutta kuitenkaan ei sitä olisi ehkä niin paljon kannattanut stressata sitten. No pieni stressaaminen varmaan on hyvästä. Mitä sä teit sitten? Tuliko sulle, jos vastoinkäymisiä varmaan jotakin ehkä tullut, niin joo, no tuli siis teknisiä ongelmia Wordin kanssa, että kun ainahan niitä tulee. Ja mulla oli niin monta varmuuskopioa, mutta pari kertaa tuli semmoisia kriittisiä tilanteita meinas tulla, mutta sitten onneksi ei nyt mitään sen pahempia. Nyt sä selvisit niillä varmuuskopioilla? Niin, kyllä. Sillä selvisin ja sitten puolison avulla, että hän auttoi sitten noissa Wordin kanssa ja muuten. Okei. Joo. No, sitten jos mennään takaisin tähän päivään. Niin kun sä mietit sitä, että kun sä olit valmis, niin sä olit ajatellut, että otat aina tehtävän kerrallaan, että ei niistä paniikkia ja tehdä tehtävät ensin ja perehtyä siihen haastattelutappaan, teemahaastatteluun. Ja apua sitten sait yliopettajalta ja toimeksiantajalta ja sitten luotit niihin omiin päättelyihin. Niin. Ja vaikka se oli tosi rankkaa, mutta se osittelu auttoi ja lepopäivät, että loppuun se meni aika nopeasti. Ja toisaalta, että siitä kannatti olla vähän hädissään ja sitä stressata, mutta että ei niinku liiaksi. Liikaa. Ja mitä vastoinkäymisiä oli, niinku tietoteknisiä tai tommosia, niin sitten niissä varmuuskopioinneilla ja sitten puoliso auttoi niissä aika paljon. Kyllä. Niin jos sä nyt ajattelet näitä neuvoja, mitä sä itse annoit itsellesi, niin olisiko näissä, miltä nämä susta kuulosti? No, semmoisilta hyviltä, mitä on vähän niin kuin ajatellutkin tehdä, että varmuuskopioita pitää olla ja sitten, että niin kysyy asiantuntevimmilta neuvoa, että kun en ole ikinä tehnyt tuollaista teemahaastattelua, enkä ole ikinä haastatellut silleen noin laajassa määrin yrittäjiä, niin kyllä siinä pitää niin kuin apua kysyä niitä, jotka tietää, miten se tehdään. Et kyllä, no minusta kaikki on semmosia ja just se stressaaminen, minun pitää aina muistuttaa itselleni siitä, että minä en liikaa stressaa, kun minä olen siihen ollut vähän taipuvainen, mutta nyt minä olen tietoisestikin sitä toisen opintovuoden aikana niin oppinut vähän välttämään, että tekee omalla painolla ja vauhdilla. Eli tuntuuko se, että oliko siitä apua ajatella niin kuin tulevaisuudesta käsin tätä hetkeä? No kyllä siitä varmaan jotta apua oli. Mutta ei ehkä, en tiedä tuliko mitään semmoista, mitä ei olisi jo ajatellut niin kuin mieleen.